Suomi juhlii itsenäisyyttä, mutta täällä presidentinlinnassa on rauhallista. Hyvää itsenäisyyspäivää tasavallan presidentti Sauli Niinistö ja rouva Jenni Haukio. Kiitoksia samoin teille ja sinne katsojille. Kiitos samoin. Toista kertaa putkeen täällä presidentinlinnassa ei juhlita linnanjuhlia. Miltä se teistä isäntäparista tuntuu? No, tämä koko syksy on ollut siinä mielessä aika hektistä, että me olemme jatkuvasti joutuneet muuttamaan suunnitelmaa. Miltä se sitten tuntuu? Se tuntuu siltä, että me vastaamme siihen, mitkä ulkoiset olosuhteet nyt ovat. Kyllä, eli itsenäisyyttä juhlitaan joka tapauksessa, oli juhlan muoto ja formaatti mikä tahansa. Tänne oli määrä kutsua terveydenhuoltoalan työntekijöitä, esimerkiksi näitä koronasankareita. Mitkä olisivat nyt terveisenne heille? Niin, olen tainnut siinä lainata Churchillin vähän toisen yhteyteen liittynyttä lausumaa siitä, että harvoin on niin moni ollut niin harvoille niin suuressa kiitollisuuden velassa. Se kai se tunnelma, uskoisin, meillä kaikilla on. Tiedämme, että erityisesti terveydenhuoltoväki, mutta myöskin monet muut ovat joutuneet valtavasti venymään tehtävässä, jotka ovat olleet äärimmäisen vaativia. Tässä koronapandemian aikana monelta on perätty vastuunkantoa kansalaisiltakin. Mikä merkitys sillä on, että valtionjohtajat näyttävät esimerkkiä? Me jokainen näytämme toinen toisillemme esimerkkiä. Lienee reilua kysyä tässä yhteydessä nyt suoraan, mitä ajattelette pääministeri Marinin otsikoihin nousseesta toiminnasta? No, jos ollaan niin reiluja, että jätetään linnan seinien ulkopuolelle sen asian enempi käsittely. Teemme näin. Kysyn koronasta vielä. Koronan kohdalla osa ajattelee, että nyt pitäisi jo voida olla hyvinkin vapaasti. Osa vaatii tiukempia rajoituksia. Politiikkapuolella on eroja, kansalaisissa on isoja eroja. Miten te näette tämän asian? Niin, tässä on nyt kohdattu jotakin, jota voisi sanoa, että 2 vuotta sitten olisimme pitäneet aivan mahdottomana. Ja silloin kun mahdoton kohdataan, niin ehkä ei ole ainoata oikeaa viisasta paikalla kertomassa, miten kaikki pitäisi järjestää, vaan yritetään sopeutua niihin olosuhteisiin. On erimielisyyksiä aika lailla reippaastikin esitetty, ja minä toivoisin, että maltettaisiin sen verran, että perustellaan omaa asiaa, mutta ei käydä kenenkään henkilökimppuun. Puhutaan myös iloisemmista asioista juhlapäivän kunniaksi Suomesta. Kysyn teiltä kummaltakin, mikä Suomessa on hyvin? Mistä me voimme iloita? Valtavan monet asiat ovat totta kai hyvin. Me olemme kuitenkin hyvinvointiyhteiskunta ja meillä on puhdas maailmanluokan luonto, josta jokainen meistä saa arjessa nauttia. Eli koulutusjärjestelmä, hyvä lista voisi jatkaa loppumattomiin, tyttöjen, naisten oikeudet, maailman huippuluokkaa. Eli meillä on valtavan paljon yhteistä hyvää, josta iloita. Onko jotain elämänaloja tai asioita, missä Suomi voisi ottaa vielä lisää askeleita tullakseen ikään kuin tälle vuosikymmenelle? Kyllä minusta tuntuu, että me olemme kyllä tällä vuosikymmenellä ja vielä seuraavillakin täydesti mukana. Mutta totta kai aina on parantamisen varaa ja ennen kaikkea on seurattava aikaansa, ja se on nopeasti muuttuvassa maailmassa ja tekniikan kehityksessä vaativaa, mutta kyllä Suomi siihen on kyennyt vastauksen antamaan. Jos teiltä ulkomaisissa yhteyksissä, ulkomaisten johtajien kanssa esimerkiksi toimijassanne kysytään, että minkälaista kansaa suomalaiset ovat, niin miten vastaatte? Ainakin minä vastaisin, ja olen vastannutkin, kuvailemalla niitä perus oikeastaan olemuksia, joita meihin liittyy. Ja sana luottamus ja sana vastuuntunto, ne kyllä nousevat äkkiä esiin. Ja niillähän tätä maata on rakennettu. Kyselen vielä hieman henkilökohtaisempia kysymyksiä. Aaro Poikanne täyttää kohta 4 vuotta. Onko häntä jo sivistetty itsenäisyyspäivän merkityksestä?
Kyllä, Suomen päiväkodissa ja kouluissa sivistetään kaikkia lapsia ja meidänkin arvoamme siellä muiden mukana. Että kyllähän tietää, mistä on kysymys. Ja vähän kotonakin kai. Kyllä. Eli jonkinlaista tietämystä on annettu. Kyllä. Teilläkin on pieni rooli herra presidentti Jukka Viikilän Finlandia-palkitussa kirjassa Taivaallinen vastaanotto. Siellä taitaa pieni rooli olla. Onko se tai jotain muita kirjoja päätymässä pukin konttiin? Kyllä siinä pukilla kantamista riittää. Kirjat ovat aika painavia ja niitä on ja lisää tulee. Näin varmasti. Minkälaisia terveisiä te haluatte lähettää edelleen poikkeuksellisissa oloissa joulua kohti valmistautuville suomalaisille? Haluaisin ainakin välittää lämpimät sydämelliset kiitokset kaikille jaksamisesta ja siitä, että on kannettu huolta myöskin, ei vain omasta välittömästä hyvinvoinnista, vaan ihmisistä lähiyhteisöissä. Et kiitos siitä jaksamisesta kaikille. Jonain päivänä tämäkin haaste on voitettu. Mitä sanoo herra presidentti? Eipä tuohon lisättävää ole. Voimia, jaksamista ja kiitos. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos samoin teille.